Niin, morjesta taas. Uutta kohdetta lähdetään kuvailemaan. Olen täällä Savossa päin nyt kuvailemassa viikonlopu. Yksinä on reissussa ja melko syrjäinen paikka on, että tämmönen varovasti, ettei käy mitään. Eipä mitään, aloitellaan. Siihen on kiviroivi on päälle jäänyt vanha rekki. Sitten kattelin, että minkä liian eläimen jälkiä tässä hangessa on. Täällä on jo jonkun verran luntakin. Aamulla lähdin tuolta etelästä, niin eihän siellä ollut ollenkaan, mutta täällä onkin. En tiedä noista jäljistä tosiaan. Syökö Artu joku susi tällä reissulla sitten? Mikäs täällä? Maakellari. Se on kyllä romahtanut niin, että ei päästä pitemmälle katsomaan. Oikein supien pesä tai kettuja minkä lie. Joo, ja autokin on tässä paikassa. Se on ihan kiva välin löytää näitä vanhoja autojakin. Tovin se on siinä nötköttänyt jo kuusen alla. Jännästi tää maa antaa tällaista kuminaa. Skodakohan tää on vai mikä tää? Joo, ja tää talo itse on melko creepy olon. Piippukin on osittain sortunut. Mahtaa olla vähän kosteutta tuolla. Tuolla näkyy naveta. Navetan raunio se varmaan on, mutta mä kyllä uskalla nyt lähteä tonne hyvin pitkälle tarppumaan, kun en tiedä missä täällä on kaivoja. Sinne kun humpsahtaa, niin siellä on. Siellä on maitokärry. Katsotaan, zoomaako se tonne lähemmäs. Zoomaa. Siinä on vissiin maitokärry. Tuolla noin. Tossakin on. No ei tässä pellolla varmaan mitään kaivoa kyllä. On joku sortunut rakennus myöskin tossa sivussa. Kauheasti tässä on. No se on pupujus, sitä rusako jälkiä. Eläimiä varmasti on täällä, kun tää on melko korpi paikka nimittäin. Siellä on puimakone näkyy tos. Päädyssä oleva. Ja
piha-aitta ja sitten tuolla sauna, mutta sen mä tajan skipata poikki. Kautaan sekaan, että nähdäänkö tossa mitään. Ei tästä varmaan pitkä video. Tai en tiedä tuolla sisällä sitten, että onko siellä näytettävää minkään. Kahotaan. Tosiaan viikonlopun meinaan kuvailla täällä päin. Ja on melkoiset koivut ja kuuset jo kasvanut tämä eteen, että on kyllä kauan ollut jo oma onnensa nojalla tää paikka. Otetaan toi lamppu, että nähtäisikö me tonne sisälle. Mä en saa tätä tosta taivutettua sinne. Ja tuolta ovesta ei kyllä pääse. Mutta mistä tämä on peräsi? Onks tää jonkun mopoauton vai ns. Mopoauton hytti vai minkä tämä on? Pistäkäähän kommentteihin, jos tiedätte. Ja sitten tuo ylhäälläkin, mutta ei me tästä kyllä, tästä puuttuu niin monta rappua välistä, ettei me päästä kyllä sinne millään. Ei kun on haperos kunnossa. Täällä on nää. Jotkut laatikot. Ja mitä tuo vihreä? Voi vitsi, kun olis tonne ylös päässyt näkemään myöskin. Ei sinne tosta kyllä pääse millään. Tai voisin päästä, mutta kamera jäisi sitten alas. Siinäkin melkoinen kuusi räyställä kasvaa. Tässäkin kumisee tää maa. Ihan ihmeellisesti. Tänään kun ei näe tuonne. Kyllä tästä koitetaan päästä kattoon. Päästiinkin. Tää joku halkoliiteri. Joo. Pärekatto pettänyt. Siellä ylhäälläkin on lamppu laitettu. Mutta ei sinne päästäkään nyt.
sauna näkyy siellä. En lähde sinne tarpoon nyt. Näyttää olevan kattokin pettänyt kyllä tuosta. Mahtaa olla melkoinen homepommi sisältä. No on samaa reittiä poikkei. Käydään siinä sisällä kuvaamassa vähän. Tää laittaa vähän tätä huntua tuohon eteen. Jos haisee. Tai kun haisee. Sanova lähetto, että kuistille jää. Jokunen lintu nokkinukki. Katsotaanko vuosiluku tuossa. 84. Mikäs se tämä? Tää on muutama sirkki ohi. Oi, toi on hieno. Paulinkin vanha raatio. Oho, siinä on terälle käynyt huonosti. Toivottavasti ei kelleen sattunut. Meillä on melkoinen terä. Melkoinen design-lamppu. Täällä on melkoisesti huonekaluja. Ja kosteutta. Oho, siellä on tullutkin jo toi yksi osa katosta alas. Mitähän tässä on maalattu näiden päällä? Joo, tonne yläkertaan ei tarvi lähteä. Tää on kyllä muutenkaan niin mielenkiintoinen. Tykkään enemmän niistä vanhoista hirsitaloista. Niitä kuvailla. Singeri on siinä. Joo. Ei tästä tosiaan kovin pitkä video tulla. Ei se mitään. Niin nyt vielä joku tulee sitten. Oho. Kyllä me tuo käydään kattoo. Siellä on vanha rukki. Oi, mitkä noi on? Hienot puut. Kenkiä niin mahdottomasti. Ja viinapullo. Antaako tää vähän huono varjoisen valo? Mutta ei se sitten, se ei näytä mitään. Entäs jos mä otan tuon taskulampun?
Siinä on melkoiset homeet seinillä. Onpa. Siinä onkin pieni pytty. Pienelle kaverille. Puuhöylää. Kenkiä ja sanomalehtiä. Hirveästi. En pitemmälle kyllä lähe. Eiköhän tämä paikka on suurin piirtein tässä nähty. Tuolla oli sitten noita jotain maatalouskoneita tuolla sivummalla olevassa ulkorakennuksessa, mutta siinäkin oli isot puut jo kasvanut eteen sinne jonkun verran matkaa, niin mä taisin lopetella tämän videon tähän ja lähteä ajelemaan seuraavaa paikkaa. Ei muuta kuin morjesta ja nähdään seuraavassa videossa taas.